Ciao, meikäläinen tosiaan, et ja tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan pelaillaan tänään Hunger Games ja Mindplexissä. Mä varmaan rupeen pelaamaan nyt enemmän Skywarsia, en tiedä, tuntuu vähän siltä. Ja vastaan tuolla yhdelle sankarille tuossa. Ja tuota. Joo. Tervetuloa pitkästä aikaa tosiaan videon pariin. On kulunut vähän aikaa viime videosta ja mä en ois pahoilla, niin oli mennä vörtti, koska mä pääsin hakemaan just sille alalle, mille mä halusin ja sain hakemuksen läpi ja pääsin kouluun, vaan sen takia, koska mä kuittasin. Ja annoin semmosen pienen loppuspurtin koululle. Semmosen 4 kuukauden. 3 vuodesta. Vörtti. Joo, mut siis tosiaan kiitoksia kaikille katsojille nyt heti. Ja okei. Kiitos, I guess. Okei, joku liittyy takas Discordin puheluun. Hei, älä puhu mitään. 82, tännepä. Se on omenatäkkiä. Ja siis, mistä mä puhuisin? Jos jotain kiinnostaa, millä alalle mä hain, niin se olisi ajoneuvoasentaja tai autoasentaja. Ja jos jotain kiinnostaa, niin ei, mä en ole hankkimassa uutta konetta, ei, mä en ole hankkinut sitä vieläkään, ja ei, tämä ei ole todellakaan uusi kone. Ja ei, en tiedä kuinka kauan jaksan pelata tai kuvata videoita, ja saatan tulla tosi nopeasti päätöksen tämänkin kanssa. En tiedä, saatan jo jatkaa vähän aikaa nyt tässä hetkessä. Ja sitten ehkä kuvittaan. En tiedä. Katsotaan. Katsotaan miten jakson ja katsotaan miten menee ja katsotaan. The Gamer. En tiedä uskallanko mä tarkkaa tätä. Tällä sen verran kiltti, että antaa mulla housut kumminkin. No, eihän sitä lasketa tiimaamiseksi, jos mä en tapa tuota kummiskaan. Mut kyllä mä siltä en haluisin noisen kamatteet. Ei sen puoleen. Joten mennään sen perään ja pistellään se papanoiksi ja tapetaan sen ja en mä tiedä. Töks, vähän sattu. Ei, mulla ei ole. Ei, mulla ei ole arroita tosiaan. Oh! Streak, ei ku kompo, mikä vitu streak, Dani. Joo. Ruvetaan heti pistellä takaa. Tuu tänne, mä näytän sulle mun salasasa. Tuu tänne, katsotaan kuka voit. Hä? Tuu tänne sano. Läski. Heppa. Heppa. Tuu tänne päin. Vähän tänne päin. Vitsi! Mä nyt kuolen kyllä. Eiku hetkinen, mulla on toinen. Yes! Tass! Mitä? Yes! Mä tapoin sen! Yes! Nätti! 142 blokkia joku on lähinnä. Ei anneta sen häiritä, että mun Discordi vähän pelleilee, koska joku vähän säätää siellä. Voisitko lopettaa sen säätämisen? Kaikki äänet kuuluu mikkiin. Kautta videon siis. Ja joo. Toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta, jos tykkäätte, teittekä peukut, koitetaan saada ainakin 10 tykkäystä. Se ei paljon kummikaan, koska mulla oli 1000 tilaajaa. Koitetaan vähän saada sille pikkuhiljaa aktiivisemmaksi. Tube kansaa, tosiaan mulla tuli snappi just. Jos ette ole ajatellut snapissa, niin se on Danets69.
Joo, Snap-koodi ja Snap-nimi todennäköisesti tulee tuohon videon alkuun. Joskin yhteen. Ja tuolla on ihminen, ja tuolla on parempi kovainen ihminen, joten me annetaan sen ehkä olla. En alkuun. Tämä on ehkä jonkinlainen tiimi. Varaudutaan siihen. Noin. Ne on chain host. Chain ja vain. Chain ja vain. Hetkinen, miksi mä en oo enchantanut mun miakkaa? God damn it. Hän on enchantanut. Ja hän löi kahdella hitillä minusta puolet HP:sta ulos. Okei, no niin, nyt. Tulee kompa. Ei jumalauta. Hei! Nää on tiimi, nää on niin tiimi. Noi on niin tiimi. King of Mindblacks and Lore. Paska olet. Häh? Oliks timantti kävä just? Okei, mä kusin mun heal smash just. Ei, se timantti jää vaan tuolla. Noni. Ei jumalauta, se oli niin lähellä! Hei, no niin. GG, kiitti kun katsoitte tämän videon, toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, heittäkää tykkäsi, tilatkaa kanavaa, se oli tosi lähellä. GG. Mut me nähdään seuraavassa videossa, joka todennäköisesti tulee olemaan Hypixel Skywars ja nätti se kuolee. Hihi. Okei, okay, joo. Me nähdään seuraavassa videossa, se on sijasti. Ciao.